kaksi juttua. Siis yksi, niinku, Sun korutti. Siis kuka vika alhaalla on mätämuna. Ja toinen juttu, tänään on uusi vuosi. Me pitäisi pitää hauskaa. Raketit paukkuukin taustalla tolleen mukavasti. Se kuka vika alhaalla on mätämuna. Siinä on mun paikkees! Mitä musta? Hei kattokaa, meillä tulee hauskat varjot silleen vähän. No joo. En tiedä näkyykö nyt, mutta niin. Oi, mitäs tuolla kiveltelee joku mukavasti? Au! Varo, kultaa! Hei, mä saan lentää, mä voin hakea sen. Osaatko sä lentää? Joo. Mistä heti saanut? Voi kulta, oletko kiveä? Mutta nyt, hei kattokaa, tuolla on spinneri. Wow, se pyörii. Oho, tulipa kova ilotulitus. Ei tuli. Mennäänkö tonne spinner-juttuun? Nyt. Kattokaa, se pyörii. Niin pyörikin aika siisti. Mennään nyt kotiin. Ei ihan vielä. Kohta. Nyt pitää mennä tonne. Tuolla on jotain. Onko mennään? Ui jää. Siisti paikka! Mennään muroon! No se on niin huumorikas. Niin mä toin meitä tänne. Onks kaikki hyvin? Mä en osaa listalla. Etkö? No mennään kotiin. Sillä väliin kotiin. Joo, mennään mökille. Joo. Näin. Ja myös, vaikka tästä tuli tosi lyhyt, niin, ja aika semmonen, mut ei siinä voi mitään. Nyt. Sitten käännetään kaikki. Ja hyvää uutta vuotta kaikille!